Morjesta ja tervetuloa uuteen videoon. Mä oon nyt tässä alkanut siivoamaan tätä kellaria, teknistä tilaa tosta. Vähän siivoillu, vielä on siivoaminenkin kesken, mutta siinähän se etenee pikkuhiljaa. Mä en oo nyt talosta hirveänä tehnyt videoa, kun siinä on vähän ollut sillä, että me silloin muuton aikaan niin äkkiä tehtiin siihen kuntoon, että pystytään muuttamaan. Ja hirveänä ei oo sitten sen jälkeen tullut tehtyä edes tässä talossa, että jotakin pihahommia justiinsa ja pihakin on vielä kyllä sen näköinen, että ei on siinä siivoamista. Mutta nyt mä ajattelin tämän kellariprojektin aloittaa, että ajattelin aluksi tehdä tuon teknisen tilan ja sitten tätä jossain vaiheessa tätä miesluolaa itselle tänne perälle, mutta tässäkin pitää kaikki seinät purkaa. Siinä on, tossa on levy, sitten on koolaus ja siellä on sitten vähän villaa välissä. Niin se ei oikein oo välttämättä hyvä näin niinku kellarissa. En tiedä sitten pitäisikö siihen lyödä vinvaamit vai vähän olisi hyvä olla eristystä kuitenkin. Tässä on tosiaan leiviuunissa niin paljonkohan, varmaan 5 kertaa on pitänyt tulia. Että aluksi pistin semmosia pieniä tulia ja koko ajan on sitten vähän isommat laittanut, että ei hirveänä halkeis piippu tai muuta. Tuossahan kävi lumikin maassa. Varmaan 30 senttiä oli lunta ja kaikki sulivat pois kuitenkin. Ei jäänyt. Mennäänpä katsomaan tuo tekninen tila tosta, että mitä siinä pitäisi tehdä. Se edellinen kun on alkanut tätä remontoimaan, niin se on sitten purkanut kaikki nuo vesikiertoiset systeemit ja mä olisin ehkä itse henkilökohtaisesti tehnyt niin, että olisin jättänyt tämän öljylämmityksen ja siihen joku vesi-ilmalämpöpumppu kylkeen tai muuta. Että tällä hetkellä sitten tämä talo lämpiää sähköllä. Jonkun verran sähköpattereita ollaan ostettu ja no sitten puutahan tässä kans. Ylhäällä on takka ja täällä on tuo leiviuuni ja kiuas on. Sitä kyllä harvemmin käytetään lämmitykseen, mutta sitten on sähköpatterit ja sitten on tuo ilmalämpöpumppu. Katsotaan nyt tämän talven jälkeen, että minkälaiset sähkölaskut tässä on tullut, että on tässä aika paljon käytetty muutenkin sähköä, että no, mutta se on mielenkiintoista nähdä sitten. Niin, tässä on tämmönen öljysäiliö, mikä saisi lähteä pois. Tässä on vaan vähän työmaata, kun mä vähän aloitin jo. Vähän lekalla hakkasin tosta. Testasin vähän, että lähteekö se. Siellä ei onneksi ihan hirveänä ole rautaa, mutta on kuitenkin. Tästä pitäisi ympäriltä nämä purkaa ja sitten pitäisi tää säiliö jotenkin saada leikeltyä palasiksi. Ainakin meille sanottiin, että se on tyhjennetty, mutta ei nyt ole ei olla katsottu sisään. Sinnehän vois kurkata ja ainakin ennen kuin alkaa leikkaamaan, niin kurkkaa ja kahtoo, että siellä ei mitään oo. Mutta joo, tässä olisi sitten ajatus, että kun tää saadaan purettua, niin mä voin tänne laittaa vähän työtasoa ja vähän seinälle vaikka hyllyä. Mutta joo, kyllähän tässä hommaa riittää ja tuo pitää vielä miettiä, että millä mä alan palottelemaan sitä. Eihän tältä kun siivoaa kaikki pois, niin ei oo mitään palavaakaan tässä. Toisaalta mietin, että olisiko tuo plasmalla helpoin
leikata. En tiedä. Mä ajattelin, että jos tosta saisi jonkunnäköisen pellinpalasen itselle säästöä, jos johonkin tarvii jossain vaiheessa. Mut puretaan nytten tämä betonihäkkyrä tästä ja mietitään sitä, että millä lähdetään leikkele tuota. Tosiaan vielä semmonen juttu, että tässä on tää vesijärjestelmä. Tossa on tuo paisuntasäiliö. Niin, tuo oli rautaputkea tossa tästä säiliöltä. Tämä osa. Ja sitten täällä toisella puolella nämä oli rautaputkea. Niin tässä on yksi kuva, että minkä näköinen oli sisältä se rautaputki. Niin minä tuossa leikin vähän putkimiestä. Se alkoi vuotamaan yksi niistä putkista tossa ja mä korjasin tämän puolen, kun se oli vähän puottanut. Tossa näkyykin vielä vähän ruostetta. niin sitten kun mä sain sen korjattua ja laitan vettä sisään, niin alkoi täältäkin vuotamaan. Niin mä sitten uusin nuo kaikki tuosta. Mutta joo, lähdetään purkamaan tuota seinää. Huhhuh. Kova homma. Kyllä se sitä pikkuhiljaa tulee esiin. Mennään tänne, niin ei oo niin paljon pölyä. Huhhuh. Tulee pikkusen tilaa tuohon, kun saapi tuon purettua. Siinä voi tehdä vaikka ja mitä värkkäillä sitten. Aina ollut semmonen värkkäjä, niin nyt mä saan omaan tilaan tänne, missä värkätä. Kun ei tälle tilalle olisi muuten oikein ollut varastona. Mutta nyt mä saan kaikki työkalut tänne järjestykseen ja on autotallissakin toki tilaa, mutta täällä sitten kun on kylmä ulkona tai sattaa vettä tai muuta, niin mikäs täällä? Siinä on hyvin tilaa värkätä ja tekee tuo yhden kulumauksen, laittaa pöytään ja seinille jotakin reikälevyä, että saa työkalut sinne seinälle. Kaikista ärsyttävin homma, aina kun alkaa jotakin värkkäämään, niin se, että työkalut on hukassa. Niin nyt kun tuohon saa ne järjestykseen, niin ja kaikki kompurat ja muut voi tuoda tänne sitten. Että. Mutta joo, tossahan pitäisi kantaa tuota betonia pihalle nyt. Tai onhan siinä vielä hakattavaa, mutta olisi hyvä varmaan tässä vaiheessa viedä noita betoneita vähemmäksi. Että. Mutta kyllä se siis aluksi, ennen kuin mä alkoin kuvaamaan etes, niin mä hakkasin tuota betonia, niin tuntui, että en minä saa sitä lähtevää millään. Mutta sitten kun löi kovasti ja monta kertaa, niin se pikkuhiljaa alkoi murtumaan ja sitten se lähteekin siitä, ei nyt kovin helposti, mutta silleen kohtuullisen helposti, että saa sen purettua kuitenkin. Pakko kyllä sanoa, että aika painavaa tavaraa tuo betoni. Mutta nyt on periaatteessa nämä seinät purettu. Sitten tässä on tämmösiä isompia palasia vielä, niin pitää vähän palotella, että jaksaa nostaa tosta ikkunasta ulos. Ja pitää käydä välillä tuotakin tyhjentää tosta ikkunaa estettä. Huhhuh.
Eikä se auta, kun vähän siivoilla nyt. Vähän. Ei oo ihan vähänkään, mutta Nyt on melkein kaikki viety pois. Vielä pitää lapioida tätä muhjua tästä, mutta tuolta säiliön alta löytyi tämmönen kiekkopaukku. Mä kävin välillä aina tyhjentelemässä vähän tuossa pihallakin tuota läjää. Katsotaan sitten nämä seinää vasten olevat seinät, että mitä niitten kanssa tehdään, mutta kunhan saatais tuo säiliö pois täältä, niin sais tilaa. No niin, nyt on otettu pultit irti ja pitää avata ja katsoa, että mitä sieltä löytyy. Joo. Semmosta. Lasketaanpa varsi. Mä oletin, että se olisi ollut tyhjä. Kun ainakin kerrottiin, että se on tyhjennetty, muistaakseni. No. Tarkistetaan, että paljonko siellä on. Otetaan tosta keppiä ja lasketaan, että joo, siellä on vajaa 1000 litraa polttoainetta vielä. Siellä on 40 senttiä pohjalla. Voiko se olla? Laskinko mä oikein? 142 kertaa 170 ja 40 senttiä pohjalla ainetta. Siellä on 965 litraa polttoöljyä. Ei ole mitään laitetta itsellä, mikä käyttäisi polttoöljyä ja sitten vielä 1000 litraa. Eikä se auta, kun lyödät tuo kansi kiinni ja alkaa miettiä, että mihistä. Toki onhan tossa halavallahan sitä voisi tosta myyä. Pitää kysellä vähän noilta, jos joku tarvis. Joo, ei se auta. Minä löin tuon kiinni ja sitten tuo pitää tyhjentää tuo ja sitten alkaa leikkelemään tuota, mutta tässä voi mennä tietenkin tovi ennen kuin tuon tyhjäksi saapi jonnekin. No kyllä mä nyt kanistereihin saisin tuota joku 100 litraa kerättyä, mutta 1000 litraa on niin järkyttävä määrä. Ei se auta. Minä laitan kannen kiinni ja nähdään taas sitten ensi videolla. Katsotaan onko se tähän liittyvä vai johonkin muuhun. Mutta ei mitään, ensi kertaa. Moro!